Joo, terve. Mä oon Tero Jartti ja mä esitän Ihme poika Volttia tässä Christian Smetsin kansallisteatterin ohjaamassa Paul Austerin Mr. Vertigo-näytelmässä. Mulle tää 2 kuukautta kestänyt harjoitteluprosessi on ehkä suoraan sanoen herättänyt enempi kysymyksiä kuin vastauksia ja mut on päätetty lähettää Brooklyniin Austerin huudeille, jossa teen syvän haastattelun selvittääkseni, mistä tässä oikein on kysymys. Ei kun matkaa. Okei. Nyt mä oon täällä Brooklynissa Paul Austerin huudeilla, niin kuin täällä päin sanotaan. Hei! Mister! Yeah. Excuse me, where I could find Paul Auster? Paul Auster? Well, he's sitting in a bar. Yeah. Right around the corner. Right around the corner. Austerhan on aika kova jätkä. Sehän on kirjoittanut 10 romania, se on kirjoittanut Smokey Blue in the Face, ohjannut, käsikirjoittanut, niin se on esitetty Madonnaa, ja se on kaiken maailmanluokan stara. Se on tehnyt väitöskirja odanovista kenguruista, se on siis kaikin puolin maailmanluokan jätkä. Ja nyt meillä on ainutlaatuinen tilaisuus saada siitä syvä haastattelu. So just around the corner, mä luulen, että se on. Täällä sulla on käsin, täällä jossain pitäisi olla. Hei vittu, tossa se on! Hei, Mr. Auster! Mr. Auster, I'm from feet, fuck off!